Kalle Kauppi, Inter pelaa kauden ensimmäisen kotiottelun sunnuntaina MyPaa vastaan. Milläs mielin joukkue lähtee tuohon peliin? Erittäin hyvällä fiiliksellä varmasti lähdetään, koska 3 pistettä saatiin Vaasasta ja ei siinä mitään, eka nurmimatsi ja 3 pojoa, niin ei voi muuta kuin lähteä voittaa sitäkin peliä ensimmäistä kotiottelua. Toisaalta MyPaa taas pelannut tosi hyvin, että 2 voittoa alla ja vaikka povattiin vähän, että ei välttämättä olisi ihan sarjan kärkijoukkueita toi MyPaa, mutta on osoittanut, että hyvin on mennyt, niin täytyy laittaa kaikki peliä ja toivotaan, että 3 pistettä tulee. No, Interin pelaaminen oli Vaasassa välillä todella hyvää. Miten uskot, että tämä sama peli-ilme saadaan siirrettyä tuohon sunnuntain kotimatsiin? Joo, meidän peli oli kyllä tosi hyvää, varsinkin kenttää nähdä. Et kenttä nyt ei ollut ihan parhaassa mahdollisessa kunnossa, mutta meidän peli oli yllättävän hyvää siihen nähden. Ja luulen, että saadaan säilytetty kyllä se Pau Nurmi-stadion on varmasti paremmassa kunnossa kuin tämä kenttä. Niin luulisin, että meidän edut tulee siinä vielä paremmin esiin. No, kotiottelut on juuri tuolla Paavo Nurmi-stadionilla, niin kuin mainitsit. Siellä kenttä on vähän pienempi kuin mitä Veritas-stadionilla. Miten uskot, että tämä vaikuttaa joukkueen pelaamiseen? En mä usko, että se niin hirveästi vaikuttaa. Me varmasti kuitenkin lähdetään ihan sitä omaa peliä pelaamaan. Oli se kenttä kuin paljon pienempi tahansa, niin luulen, että pystytään pelaamaan ihan loistava ottelu sielläkin. Oli sitten Veritasilta Paavo Nurmi. Varmasti. Kiitos.